Joo, laitetaan päivä käyntiin tosta. Noin. Päivä käyntiin. Huomenta. Kello on 6. Mä yritin tuossa nukkua. Olin pitkällään sängyssä. En saanut unta. Ei niinku väsytä oikeesti tässä kohtaa. Ja sit aloin säätämään tuossa. Yritin jotain saada aikaiseksi. No kohan nyt kattelin vai harjoittelin taas jälleen kerran. Ja nyt mä sitten mietin, että kun kyllähän tuolla meidän rouvalla nyt tietysti pöperit pitää olla, niin tää kissan vesikuppi varmaan olisi aiheellista nyt tässä putsailla aamutuimaa ja tämmöistä pientä taloudellista. Kattelin kaikki Rovaniemen jaksot, omat videoni Rovaniemen reissu tuossa yöllä ja siinä meni varmaan pari tuntia. Ja voi kun olisikin jo kesä, pääsis sinne samaseen puroon tänä kesänä kuin viime kesänä uimaan, tai ei uimaan vaan kastelemaan päätä niihin. Mitä meillä oli siellä reissun päällä. Annetaan miukulle niin vähän semmonen homma, että tehdään tämmönen vesipesu tässä nyt seuraavana sitten. Että otetaan tosta nyt sitten, kun meillä tätä vettä nyt tässä vielä on. Me voidaan näin tehdä. Tosta otetaan talouspaperia. Ja kurotaan tätä kuppia tähän pinttyyn. Ja itse huomannut sellaisen homman tossa miukussa, että aina kesäsin, niin huomaa sen, että kissa ei juo yleensä koskaan kupista. Ainoastaan jos sauna tai joku tällainen olisi, niin tällaiset kelpaa. Mutta kuppihomma ei kelpaa, koska se saa luonnosta sen veden. Mä mitään pitkään mietin, että minkä takia se ei vedä juo koskaan. Ja sitten talvisin, niin suorastaan niin kuin vinkuu, että nyt on oikeasti jano. Talvella kun paikat on jäässä, niin eihän se tietenkään mistään vettä oikein helpottu. Kyllä jostain sitä saa varmaan, mutta ei nyt ihan helpolla varmaan kissan elämässä niin välttämättä sitä saa kaiettua aina joka lähtöä ainakaan. Niin siinä nyt olisi sitten vesikuppi pestynä ja katsotaan sitten testiä, kuinka tää mahtaa oikein sitten maistua. Ja se nyt pieniä pöperöitä siellä on, mutta ne menee kyllä mieluummin sitä paskasta vettä juo puhdasta. Ainakin mun näkemyksen mukaan, niin kissat yleensä juo semmoista jotenkin tuhdusta vettä. Tos kattoo niin taas salakavalasti, että huomaa, että pää kääntyy. Juku, tule. Kato, täällä menee kuppi, kato. Tule. Nyt se on, kato tuolla miuko. Nyt se on tuolla. Tule. No, ei sillä ole sitten jano. Vai mitä? Siellä on sulle vettä, hei. Aika tuoretta vettä on. On. Tuus kattoo. Tule. Tule miuko, tule. Kato, siellä on sulle tuoretta vettä. Siinä, kato. Maista. Maista, miukku, kato. Vettä siinä on. Sä et huomaa sitä. Et sä noin sokea voi olla. Kato, tossa. Vai että ei oo janoa. Ei oo, kato. Tommosta. Semmosta vettä. Tuolla. Kyllä sillä jano on, mut kun se olevinaan ei, tai pitää mua niinku itsestään, kyllä se vetää sit kumminkin, kun se alkaa juomaan ja huomaa ja älyä, että se on hyvää, niin kyllä se sitten aloittaa se sitkeellisen veden ihmettelynsä. On se kyllä pyöristynyt tuo miukukin silleen kyllä, että tehdäänkö miukusta semmonen tulevaisuuden ilmiö, että hänestä tehdään datakissa. Se olisi muuten oikeasti hienoa, jos kissat oppisivat jotain tämmöisiä ihmisen taitoja. Niin toivottavasti olisi oikeasti mielenkiintoista kouluttaa tollaisia jutuksia. Niin kuin yhteen sun toiseen asiaan. Esimerkiksi joku tämmöinen apina tai muu vastaava kun olisi, niin ei niin kuin oikeasti älyttömän mielenkiintoiseksi menisi sillä, että olen koettanut tänä yönä muuten säästää sähkö. Huomaatteko, että mulla ei mikään muu kuin läppäri ja pari kolme lamppua täällä päällä. Kyllä, kolme lamppua ja läppäri ja kello vetää tuolle modemi. Siinä on mun
Mä säästän sähköä täällä. Lasku on vaan nyt kuukausittain noussut ja noussut, niin kokeillaan tämmöisiä ekologisia. Eihän tänne vaikuta paljon mitään, jos yhden yön tai illan on tälleen aamun, niin tätä nyt sit on, mutta että ollaan nyt kun aloitettiin, niin sieltä ei kumminkaan telkkaristakaan, sieltä ei tuu koskaan mitään tähän aikaan, eikä illastakaan, se on vaan kun se on päällä oltava. Niin. Nyt oli muuten asiaa tosta, niin katsoin tänään netistä, että toi HD Fin, eli tää laiton nettipalvelu olisi nyt sitten taas kaikkien nähtävillä. Ihan vaan tälleen mielenkiinnosta, kun sehän oli vissiin sellainen, että siihen piti niin kuin, jos siellä oli jotain laittomia käyttäjiä, että sitähän ei tietenkään saa käyttää, sehän laitonhan se olisi, tai on siis, että niin kuin ei saisi käyttää, mutta ihmiset käyttää, niin tota, niin, sehän oli maksullinen. Alussahan, eikö se ollut, mikä se oli, Win TV:hän se oli aikoinaan, siitä oli vuosia aikaa. Silloin kun mä näitä nettipalveluita aloin käyttämään, niin se oli Win TV. Kyllä oli. No tuli, mulla oli itse asiassa katsottu jotain järkeä. Mä katsoin jotain, en muista mitä mä katsoin, mutta jotain tämmöstä aika draamallista sarjaa. Ja sen jälkeen tuli sitten katsottua, kun se vaihtui, niin sitten tota nimensä. Ja silleen se on nyt uudempaa kautta, ei mennyt pitkä aikaa, kun se vaihtui. Ja sitten sen jälkeen tota, niin tuli tapahtu silleen, että sittenhän mä kattelin siitä kyllä ja sitten se muuttui maksulliseksi ja sitten mä en enää sitä käyttänyt. Mä rupeen mitään sellaisia, siis kyllähän mä sit on, voin tosiaan myöntää, että oon käyttänyt joo. Joo, muutama elokuva mä oon kattellut, mutta en mä sillä tavalla. Mulla on toi nykyään toi Netflix, mä käytän vaan ja ei muutenkin, jos on laiton palvelu, se huomaa heti, jos jotain niin kun, siis tuollaista käyttää tai katsoo niin kun käydä sivuilla, niin se huomaa siitä, että niin kun just se laittomuus näkyy niin saman tien. Tai ei välttämättä näy, mutta et niin kun, siis, mitä mä nyt sanoisin sitten, että yritän ettei pesuainetta tuohon pöytään, mä yritin pyyhkiä pöydän, mutta mä nyt mietin, että mitä tässä kahta asiaa yhtä aikaa. Niin. Kuulin, että Netflixinkin saapi jostain ilmaiseksi. Mä olin vähän, että mitähän ihmettä. Maksan itse 9 € kuukaudessa siitä. Olen miettinyt, elottaako ne 2 kertaa. En ole katsonut kumminkaan tilipäiväkirjasta, että mitä siellä tapahtuu. Mutta että enkä ole yrittänyt mistään löytää sitä ilmaisversioa, mutta olen miettinyt vaan, että onko tämä totta. Siis. Mutta jossain Amerikan maissa varmaan. Otetaan nyt tällä aineella nyt kaikki. Ihmiset, jos teillä on ylimääräisiä puhdistusaineita, siis ihan joka lähtöön, saa olla tärpättiä, saa olla tenua, tai saa olla läppäriä, tai saa olla fairia, ihan mitä vaan, niin mä otan vastaan, koska näillä on siis päivittäin käyttöä. Mä pyyhin aika paljon pöytiä täällä kumminkin, niin mä joudun käyttää ja hyödyntää näitä, niin mulla on tää läppäriaine, mä oon tätä käyttänyt nyt joka lähtöistä näytön puhdistamiseen ja rasvan peittämiseen ja puhdistamiseen ja lähtemiseen ja ties mihinkä muuhun, että tota niin, jos teillä on tota niin, ettekä tarvii, niin mulle voi lähettää, tulee meinaa käyttöön ihan oikeesti enemmän kuin vähän. Ja tota noin niin. Se olisi tänään Karspa tulossa tänne. Tervetuloa vaan Karspalle ja tota, hän tulisi tänne. Mä yritän vähän siivota hänenkin takia tässä nyt samalla. Kyllä mä nyt vähän siivosinkin. Mä siivosin ton nurkan. Se on ihan siistin näköinen nyt. Siinä ei oikeastaan mitään epäselvyyttä. Tota niin, niin Karspa tulisi tänne tänään ja tässä on sitten torjantai aikaa nyt sitten. Torstai tänään, niin, torjantai aikaa tänään ihmetellä ja perjantaikin aikaa. Täytyy ajolistat ja uutiset tehdä, mä oon kaikki muut tehnyt ja maaliskuussa alkaa tota, niin lauantaina, siis meidän uusi teematunti kautta silloin maaliskuussa alkaa myöskin, että ihan asian voi ottaa monella tavalla, mutta kumminkin, niin käykää katsoa kotisivulta. Se ei ole mikään ihmeellinen sarja, mä en kehitellyt tähän nopeasti ja hätään mitään semmoista monimutkaista, mutta että mä en ottaa noin kynttilät. Nyt on joulut kumminkin jo mennyt ja silleen. Otetaan noin nyt tosta pois kokonaan ja oi vittu! Fuck! Just kun mä saan siivottua, niin kaatuu kahvit. Olis toki pitänyt muuten kaataa pois.
ärsyttää vaan tämmönen yli. Yrittää jotain tehdä sitten jollakin tämmöisellä ei niin tän aineella. Niin. On tosta nyt. Paperia ja tämähän on vasta keittiö, että sitten on olemassa erikseen noin harrastetilat sekä studiotilat, että ei me nyt niin aleta putsailemaan, mutta että tämän keittiön ajattelin, että tämähän on kumminkin tämän kodin sydän ns. Ei se kyllä ainakaan mulla niin mene. Toi paikka se sydän meillä tällä hetkellä on, että se on keittiö, mutta että ihan kuinka vaan. Joo, eli karspaus tosiaan tulos tänään ja tässä keretään nyt pari päivää sitten ihmetellä ja torstai ja perjantai, se tulee vasta iltapäivällä tossa, ettei se tule aikaiseen ja keretään ihmetellä tässä tosiaan nyt sitten pari päivää ja sitten tuleekin jo lähetys lauantaina, niin se varmaan lähtee ja lähetykset suoraan sitten menee, mä veikkaan, koska hän on aina ennen tehnyt niin, niin miksei hän sitten tälläkin kertaa, kun sillä loppuu meinaa lomat nyt sitten just silloin, kun mulla itsellä alkaa. Mulla alkaa virallinen hiihtoloma, jes, ensi viikolla. Tai nyt perjantaina käytännössä. Täsköhän toi kahvinkeitinkin nyt putsata, kun se uusi on, niin näytetään nyt ihmisille ja herra Karspalle, että meillä on oikeasti täällä hienot rekottimet käytössä, kun se saa kumminkin palvella mua taas. Mä annan hänelle kahvikupin ja pitkän listan tohon, että tervetuloa Karspa orjatyöleirille, aloitetaan tosta. Sitten aletaan tekemään täällä yhdessä muuntajia ja säätämään, niin ei nyt sentään, mutta sinne päin kumminkin. On tästä tätä romua, että jos hän haluaa alkaa roudaille, niin tosta voi aloittaa lattaa, siis päällimmäisestä, noin kaikki saisi viedä tän ylös ja roskat saisi viedä roskiin suoraan, mutta että tämmöstä. Mulla on alkaa oikeasti vähän pikkuhiljaa olla tila täällä vähissä, että mä oon miettinyt tässä nyt ekologisia ratkaisuja, mitä mä teen oikein, että ton tilan kanssa, että tässä on vähän niinku vinkit vähissä. Mä oon yrittänyt oikeasti vähän miettiä tässä, mitä mä oikein teen, että mä nyt ruvennut hyödyntämään nyt karkkilaatikoita, että ei tavara ole niin paljon, että ei niinku mahdu. Se, pahintahan nyt tässä on katsoa sitä, että tää studio on tämmönen aava, häikäilemätön tila, missä on tilaa. Mutta että tässä niinku rajahan menee tässä, sen näkee. Täällä ei ole mitään ylimääräistä, pari pizzalaatikkoa, ne menee roskiin, mutta että kun mennään tolle puolelle, niin sitten tervetuloa säätynurkkaan suurin piirtein. Tavara on niin perkeleesti. Sittenhän siinä tekee myös, että se ei tarkoita, että jos tää mulla on romua tälle, että mä oon hamstraa, ja toki tää näyttää toki vähän siltä, mutta se ei tarkoita sitä, vaan. Mä oon mättänyt niitä tuohon ajan mittaan. Ne on järjestyksessä. Huomaatteko, mulla on täällä kumminkin kaikki ihan ok. Sillä on mäkkiä ja näyttöä ja läppäriä ja näyttöä ja kahvinkeitintä ja vaikka mitä koneita, mutta että kun niitä tulee liikaa, eikä hyllyjä ei oo, mulla on yksi hylly, niin tässä oikein muu auta. Ja sit jos jotain etsii, niin aina joutuu kaivelemaan tuolta penkomaan. Ja sit kun tuot paljon tuosta muovikassia kiittältä löytyy, niin on ruvennut itse laittaa kasseihin kaikkea niin kuin nykyään. Jostain syystä, mikä ei ole mun mielestä kauhean hyväksi, suosittelen siis tosiaan pahvilaatikoita kaikille tällaisia, mutta että tuntuu, että ne vaan niin sekoittaa sitä entistä enemmän, kuin ei yhtään tiedä missä on mitäkin, mutta että kyllä mä nyt olen yrittänyt nimetä noita laatikoita. Mä tässä äskettäin tämmösen Lexin lasi, tai siis lasihan tää nyt on, tää on piirtoheittimestä dyykattu tämmönen lasi, niin rakentelin sitten tollasen. Oikein kuulkaas, mitotin ja no ei ollut mitään mustekynän pakko oli, kun ei muuta ollut, mutta että täällä on kaksi konnaa, sain muuten tänään ihan kilpikonnan harrastajalta tai pitäjältä oikein hienon tuoreen kuvan, oli älyttömän kaunis konna, ei muuta kuin Wernerille terveisiä. Miksi kaikki konnat ei voi olla Irmoja, mä en niinku ymmärrä, koska mä oon nyt alkanut tässä miettimään kilpikonnan hankkimista ja huomasin vaan, että tää on todennut semmosen asian, että ihan älyttömän vaikea hoitosia ovat, hei, vaikka kivoja kyllä, mutta tosi vaikea hoitosia, että no on niin helppo hoitosia nää meidän Irmat tällä hetkellä, kun näitä ei tarvi hoitaa, ne vaan kattelee mua ja ihmettelee ja sitten tekee omia johtopäätöksiä ja tää lihavakonna sitten pyörii tossa sängyssä aina ympyrää
Miukun kanssa ja silleen, mutta että pitäisi olla akvaariot. No, käytännössä se akvaario voisi mahtua tohon vaunun tohon niinku osaan. Tällainen lasipleksihomma. Pari lamppua, UV-lamppu ja sitten tämmöinen päivävalolamppu eli loisteputki käytännössä. Tietysti pitää olla ne määrät oikeat ja sitten se viidakko sille pitää olla mikäkin kona nyt mahtaa olla kyseessä. Ja tota no, niin, mutta se, että on tosi vaikea hoito siis ihan niinku lähdetään jo siitä ruokavaliosta, että täytyy olla kaikki tarkalleen, mitä sille syöttää, monen aikaan sille syöttää, milloin sille syöttää, missä sille syöttää, ihan niinku siis tietysti kyllähän ne saa vapaana juoksea pihalla ja hyvähän, tosi hyvähän olisi antaa kilpikonnan niin kuin juosta pihalla kesällä, jos olisi aidattu aluetta. Ja niillähän on, jos menette YouTubeen katsomaan, niin löytyy ihan suomalaisia videoita niistä. Tota niin, mulla ei käytännössä semmosia resursseja oo. Kissahan nyt ei oikeastaan näprää. Kilpikonnat, eikö te tykkää kissoista? Siinä nyt ei mitään ongelmaa, mutta että on se vähän semmonen kumminkin semmonen vaikea tota otus. Kivojahan ne kyllä on, mutta että kun nämä meidän otukset tällä hetkellä, niin ne vaan niin kuin makaa täällä, röhjöttää täällä, että niin kuin ei näitä tarvi mitenkään hoitaa. Että sama homma näillä, että nämä niin kuin täällä vaan niin kuin on nämä tota, irvan, ne vaan kattelee sieltä kaikki, että ei niitä niin kuin tarvi mitenkään alkaa hoitelee, että no silleen niin kuin vähän vaikea, että sitten jos se sairastuu tai muuta, niin siitähän se stressi vasta sitten sen jälkeen alkaakin, että mitä mä oon tehnyt väärin ja miten tämä homma hoidetaan, ja sitten kun ei tiedä ollenkaan välttämättä, kun se ei välttämättä näy mikään sairaus tai tällainen, kun ne sairastuu helposti, siinähän sekin on vielä. Tai jos ei noudata tai unohtaa jonkun lampun ottaa tai sulkea, niin sitten siellä niin kun se yö jatkuu 25 tuntia tai jotain tällaista niin kun, ihan tämmöistä niin kun perusasioita. Sama asia, kun joku jättäisi auringon ihmisiltä niin kun päiväksi pois, niin vähän niin kun sama asia, että mitä ihmettä. Niin tosi tarkkaa hommaa, että ei ole sitä luontoa niin kuin, ei ole sitä, niin kuin sitä luontoa siinä niin kuin, tai hommaa hoitamassa, vaan se on ihminen se. Toki kesäaikaahan ne saa olla luonnossa tai tuolla siis pihamaalla aidatussa alueessa, niin silloinhan se luonto hoitaa tehtävänsä, mutta että on silti vaikeeta kyllä tollanen. Kivoja, helvetin kivoja otuksia olisi kyllä oikeasti älyttömän ihanaa, mutta että joku maakilpikona tai mitä näitä on olemassa. Mä en oikein tiedä, mä muistan niiden nimiä nyt sitten, mutta että joku tällainen olisi ihan älyttömän kiva. Tai sitten joku tämmönen vesikilpikona, että ne olisi akvaariossa vedessä koko ajan. Mutakin on niin vaikeaa taas puolestaan, että kissa kattoo tulo niinku uteliaana vähän tolleen niinku silmiä siirittävänä, että mitä helvettiä täällä niinku tapahtuu oikein. Vai mitä Miuku? Kss. Mitä? Mitä? Ootko Miuku siellä? Oot. Sit vähän rapsututtaa. Joko mietit juomaa vähän se, hä? Joko mietit Miuku vähän juomaa? Niin. Mietitkö vähän juomaa nyt? Joo, kissa menee tai ei, mutta joka tapauksessa me otetaan nyt täältä testiin seuraamaan tämmönen kuningatar piirakka. Mä oon suhteellisen vähän näitä syönyt koskaan. Mä en oikein itse. No, sillä tavalla niin kun en mä tiedä, tossa on jotenkin sitä kuivaa tai niin kun märkä osa niin kun silleen sekoittuu toisistaan. Mä en oikein osaa sanoa sitä asiaa, mutta kokeillaan nyt sitten tässä. Aamu Facebookit on päällä tossa ja tehdään nyt silleen, otetaan, tässäkin on kaksi konnaa. Nääkin tässä vaan kattelee aina tätä maailman menoa ja ihmettelee, että mitä se massa oikein täällä puuhaa. Sitten kun vieraita tulee, niin ne sitten menee niin kuin tälleen päällekkäin ihailee vielä enemmän sitten. Että niin kuin et silleen se homma täällä meillä toimii. Mutta että menkö nyt nää konnat nyt vähäksi aikaa vaikka tohon välillä kattelee, että mitä täällä tapahtuu, että mikä on testin tulos. Eli tota niin, Watcher kuningatar piirakka. Trottningbach, 2 kappaletta, 140 grammaa tota ja tämmönen tota tällainen systeemi, joo. Ei siinä mitään, katsotaas tota, että mikäs tässä on homman nimi nyt sitten, että aamukahvin kanssa maittavia kohta. No jotenkin tämmösiä enää murentuu ällättävästi silleen niinku jotenkin vaikeet nää kuoret, no en mä tiedä, kyllähän tää aika hyvin lähtee, mutta että
No, hyvähän tää kyllä on. Kyllä, hieno. Ihan hyvä, joo. Otasin tänne tänään semmosen Keycard-nimisen, tai Keycard 2007 vuoden piirilevyteko-ohjelma, että me aletaan piirilevy tekemään enemmänkin, niin siisi se sitten on, että no. Kyllä, hyvä on. Jos päämäärä on 10, niin kyllä mä sanon, että joku tällainen 7. Ihan jees. Ei mitään vikaa. Ei tässä paljon pysty syömään. Jotenkin toi lillo on niin vähän liikaa tossa ehkä, että toi kuivempaa puolta saisi olla enemmän, mutta että ei siinä valittamisessa kumminkaan oo. Ah. Joo, laitetaan päivä käyntiin tosiaan ja siellä on varmaan ulkona pakkasta ja mä tässä nyt sitten seuraan ja mielenkiinnolla ja odotan, että mitenkä tuo mun radiomaston kohtalo, siis NS-radiomasto, ei oikea radiomasto, mutta siis semmonen maston kuin maston, niin kohtalo on sitten, että tää ukkoni lupas laittaa tällä viikolla viestiä. Ai niin, mulla on muuten studiopuhelin päällä ihan sen takia, että se laittaa mulle viestiä. Katsotaan, että onko se laittanut mulle mitään. Mä en edes tiedä kuka tää, mä en muista tän nimeä ollenkaan. Mä otin sen numero kyllä sähköpostiin yleensä, mutta että yksi viesti tullu. Luenko ääneen? En voi lakata ajattelemasta meidän viimeistä kertaa. Olen tänään seksikkäällä päällä. Soittele. 0700-415-906. Sydän. Ah, ihanaa. Oi että, kerran soitin pornolinalle radiopuhelimesta. Ihan niinku, siis sen takia, kun mä halusin tehdä testin siitä, että mitä ne oikein puhuu. Siellä yllättäen parin satun jälkeen vastasti mitään live nainen. Ja en mä sit sinä oikeastaan osannut sanoa mitään kummasta. Ja nyt se nyt laittelee viestiä, että älkää soitelko, niin meinaa alkaa laittelee viestejä selkeän teille. Että tai totta kai saa soitella, jos haluaa, mutta että niinku järkikäteen tulee sitten pyyntöjä, että haluaisitko? Joo. Niin mä ootan innolla sitä mun maston kohtaloa, että tai ei se vielä mun masto oo, mutta että mua nyt pelottaa se hintahomma, että 4 metriä oli 100 euroa tossa aikaisemmin, mutta että tota noin, niin eihän se masto välttämättä ole samanlaista ollenkaan, mitä tossa Lappeenrannassa olisi ollut. Et. Lähdetään siitä, että tilanne ihan toinen. Tai voi olla toinen. Ja ilmeisesti on, että mä en todellakaan tiedä, että voihan se olla radiomasto, se voi olla metrin leveätä ja jotain vastaavaa, että se on vielä kalliimpaa, joo. Mutta tosiaan, jos sitä on niin kuin käytännössä, sen on pakko olla leveätä, sen on pakko olla paksumpaa, koska jos miettii, että sitä on 18 metriä yhteensä, voi 18 metriä pinota niin kuin päällekkäin. Plus sitten haarottimet tai ne haruttimet, mitä nämä nyt on. Eli vaijarit siihen viereen. Ei se voi ihan pientähän, se ei voi olla. Mutta odottelen kieli pitkällä. Mä en ole vieläkään sanonut. Mä yrittänyt viestittää, mä en viittinyt soittaa. Mä yrittänyt viestittää ja laittaa sähköpostia ja kaikkea, mutta ettei ei ole kuullut eikä näkynyt kyllä asiasta mitään. Että sitä hintahaiteria nyt lähinnä odottelen, että jos siellä Tuusniemellä 30 kilsaa Kuopioon päin, niin siellä jos on
mun tämmöstä mastoa, niin otan kyllä oikeesti tota, sanotaan 50, jos olisi hinta. Olisin erittäin tyytyväinen. Mulle semmoisia rahoja tällä hetkellä on, mutta että mut opintotuki tulee ensi viikon tiistaina. Niin tota, jos 50 vaikka hinta, mä olisin ihan älyttömän, mutta se olisi kyllä halpa silloin, että täytyisi kyllä sanoa, että älä nyt katso tätä videoa, että nostat hintaa, mutta muuten mä en osta sitä ollenkaan, mutta että tota noin niin. Jännittävää kyllä, jännittäviä aikoja eletään sinällään, että siinä samalla selviää se, että mikä on Masan ensimmäisen maston. Mähän ilmeisesti tässä nyt sitten alkaa taas ne nälkä kasvaa syydessä reaktio, että mulla alkaa sitten aina vuoden verein tulla vähän järeämpää, isompaa. Tos luin just juttua noista mastoista, kun tuli puhetta, niin oli semmonen, että joku radioamatööri oli niinku halunnut laittaa pihalle se 25 metrisen niinku maston. Ja niinku amatöörikäyttöön. Mikä on helvetin hieno homma. Mutta että tota, niin oli käynyt sitten sellainen homma, että tota, naapurit oli valittanut siitä ja sitten se oli päästy lehteen sille ja jotain vastaavaa, en muista mitä, mutta en sitten saanut sitä jälkihommaa, että oliko se sitten päässyt, oliko se sitten saanut sen maston vai ei. Sillä vissi oli ollut se masto, mutta että se tuo niin kuin ympäristö, että totta kai sitäkin pitää ajatella, että jos miettii, että sulla on 25 metrin tai 18 metrinen masto tuossa pihassa, niin totta kai se on niin kuin sen kaupungin tai kylän niin kuin ilmeisesti niin kuin radioamatööreistä, jos ei niistä puhuta, niin ainut semmoinen maamerkki tavan ihmisellä, että tulet tänne, näet semmoisen, kun ajat sieltä tarpeeksi pitkään, niin tota, kyllä siitä täytyy tietysti naapurit ajatella, että eihän nyt, jos sulla jotain, tai esimerkiksi tämä Joensuun Rumin piha, en nyt viiti missä sanoa, missä se on, mutta että mun mielestä Rumin, siis mun mielestä kaunein, herranjumala, siellä on tavaraa älyttömästi kaiken näköistä kivaa, mutta että ihmisten mielestä Rumin, mun käytännössä, mitä mä oon kuullut ainakin, niin tota, että jos kerää pihallensa vaikka kaivinkoneita tai mitä tahansa, totta kai nyt se ympäristö pilaantuu, tai ei välttämättä totta kai, mutta joidenkin mielestä saattaa pilaantua, että jos on nipo naapureita tai jotain vastaavia ja tällaisia porvareita, ja sitten tuleekin jotain paskaa toisen pialle täyteen, niin kuin jotain lannoitetta vetäisi niin kuin kaatopaikan yli, vähän niin kuin samanlaista kuin kaatopaikalla tai jossain muualla semmoista helvetin turvetta, ja koko piha haisee niin kuin oikein tästä, niin. Kyllä varmaan tulisi valitusta, mitä helvettiä täällä tapahtuu, että onko tässä uusi kaatopaikka ja sitten tota niin. Että tämmöistä vaikuttaa kyllä, että jos on jotain liian suurta tai korkeata tai matalaa tai jotain tällaista, että maanalainen ei välttämättä haittaa, mutta että just tämmöinen, jos hankkii jotain niin kuin mullistavaa tai tällaista, rakentaa talon tuohon viereen, niin eihän sekään varmaan haittaa mitään, mutta sitten jos alkaa olla jotain tämmöisiä niin kuin älyttömän rumia tai isoja tai kookkaita tai korkeita tai jotain vinoja tai tällaisia, niin kuin, mikä niin kuin pistää silmään koko ajan, niin tota, kyllähän se nyt varmaan sitten häirihtee jotakuta, en tiedä, toivottavasti ei, mutta että näin valitettavasti on tämmöisiäkin ihmisiä, että niin, en tiedä. Sitten varmaan kannattaa heidän muuttaa muualle, jos näin on, mutta että harrastakaa ihmiset, harrastakaa. Tässä on nyt tämmönen aamuspotti-video oikein. Kuvataan nyt oikein niin ihan perkeleesti tätä kamaa nyt tänne ja laitetaan kaikki YouTubeet. Hyvää periaatetta sitten. Et. Mä oon taas katsellut yöllä tosiaan nyt tota niin. Vähän videoita ihmisiltä, mitä ihmiset on laittanut. Terveisiä Niilo22:lle tässä ensinnäkin. Ja tota noin niin. Tällaisille. Löysin uuden kanavankin. Tämmönen robottiasentelija. En muista nimeä, mutta et en tilannutkaan vielä. Mutta löysin käytännössä tällaisen. Niin se oli semmonen ihminen, joka asentelee kaiken näköisiä robotteja ja kokoaa niitä ja katselee ja ihmettelee ja käy jossain messulla. Mä rupesin miettimään, että Joensuussakaan ei ole muuten minkäänlaisia elektroniikkamessuja koskaan varmaan ollut. En mä tiedä, varmaan joskus ollut, mutta ei ainakaan semmoisia vakituisia ole. Että mä en tiedä, mikä pitäisi niinku alkaa ehdottamaan, että nyt vaikka 2 kertaa vuodessa niin Joensuun areenalla silloin ja silloin niin joku messupäivä. Sehän olisi älyttömän hienoa, koska kumminkin Joensuussakin harrastajia riittää ihan varmasti. Esimerkiksi jos mietit vaikka tori.fi-palveluun, niin kyllä siellä niin kuin näkyy, että otetaan vastaan tuoteja tämmöistä ja tuommoista ja halutaan sen tavaraa. Että en mä ainut tässä kylässä tai tässä Pohjois-Karjalassa todellakaan. Että
kilpailijoita on sinällään kilpailijoita sellaisia, että jos hyvä tavaraa, niin kertoo jonkun paikan, niin sitten siellä käy sen jälkeen koko kaupunki, että pitää niinku silleen vähän varullaan olla noiden kanssa. Sen takia mä en kerronut dyykkauspaikkoja esimerkiksi ollenkaan, koska se, että jos sana pääsee kiertämään, niin oikealta ihmiseltä, siis tällaiselta, joka niinku kierrättää, niin se on menoa sitten hyvästi se paikka. Tai ei välttämättä hyvästi, mutta että jos asuu kauempana, niin ei siellä koskaan sen jälkeen mitään enää ole, että kaikki menee saman tien. Joo, en tiedä mitä tästä tänään sitten. Maastoa odottajien kieli pitkällä. Mua niinku jännittää. Hän sanoi laittavansa kuvia mulle. Katoin sen sähköpostinkin jo. Ei ole kuvia tullut vielä, mutta odotan kyllä kieli pitkällä, että mikä mahtaa olla maston tilanne. Että onko se sitten miten leveitä mastoa? Että jos tosiaan on todella, mutta jos se on 6 metriä pitkään, niin eihän se mitään niin älyttömiä voi olla, mutta että tai voihan se tietysti olla joo. Että jos 6 metrin pätkiä, niin se ei ainakaan voi olla semmonen, vaan se on oltava semmonen suora siinä tapauksessa, mutta ei se varmaan ihan, en mä tiedä, voi olla kaiken näköisiä, jos on olemassa sen puoleen, että hyvällä turullahan se on jotain trussia, kolmijalka trussia se sanoo olevansa jo sen, että odottelen mielenkiinnolla joo, että minkälaista mahtaa oikeesti tulla siitä hommasta. Mä yritän miettiä sit, saiskohan tohon telkkariin siis. Tää nyt on hivistelyä, en tarkoita, että mulla on tässä 2 TV, mä tarvin tohon, vaan olis kiva katsoa tosta sitä, eikä täältä takaa sit TV. Että jos mä voisin vaihtaa noin näytöt, mutta että en tiedä. Kiva olisi katsoa tosta kyllä tällöin, jos katsoo. Jopa joo, semmoista tosiaan tällä kertaa tässä, että se, jos joku jaksaa tämän videon katsoa, niin nostan peukkua, ylähattua ja hattua ja kenkää ja ties mitä housuja. Tietysti jos ihmisellä on tylsää, niin eihän siinä mitään, ja kivahan, että katsotte, eihän siinä mitään valittamista ole, että ihmettelen, että kuka jaksaa juoda, kun katsoa kahvin juontia vaan, mutta kai se on sitten ihan persoonallista. Mietin, että pitäisiköhän mun nyt siirtää. Mä katson, että jos tossa on, mä en usko, että siinä on, mutta hyvällä turilla siinä voisi RCA olla tossa kyljessä. Mä saisin siihen vaikka mitä. Mitähän mä muuten saisin siihen Masaradion videostriimin pyörimään, niinhän mä varmaan, tai valvontakamera. Siis herran jumala, jos tässä olisi. Ei hitto, nythän mä muuten saankin, eihän tässä oo, mutta että mulla tulee tosta piuha. Ja tehäs nyt semmonen homma, että tehdään sellainen homma, että otetaan tosta nyt sitten tää näyttö muuten nyt veksi sitten tästä. Ei vittu tää lentelee nää tavarat, apua. Tää ei oo yhtään kivaa. Ihan kauheeta. Tossa on toi miniskini kahvikuppi. Nyt muuten lentää kaikki täältä. Se on menoa nyt. Niin. Ei vittu. Noin. Sittenhän sille, otetaan täältä nää. Tämä. Löytämä näyttö. Tässä on. Meinaan saadaan toi valvontakamera tähän kuvaan myös. Mulla oli tarkoitus laittaa monitori, mutta mä en löytänyt monitori. Mä oon hävittynyt semmoisen 10 sentin monitoriruudun jostain syystä. Laitetaan tää nyt sitten niin tää on vaan PC-näyttö, ei tässä oikein muuta saa tehtyä, että mutta jos mä laittaisin tähän monitorin, siis kameran kautta televisio, mä saisin sen 2 asiaa sit, mitä haluan nappulaa painamalla. Se onkin ihan jees. Mulla on semmoisia skartteja, esimerkiksi tossa on sellainen skartti. Täytyy nyt vaan sitten laittaa se sinne. Laittaa se sinne.
noin, toisaa olla tossa. Sitten tämä. Tää on ihan hyvä telkkari ollut kyllä, en valita ollenkaan. Tää on ihan hyvin on toiminut. Mä tarvitsen oikeasti nyt jostakin löytää euron sitten taas. Se on jännä, että mulla on näitäkin kumminkin tuhansia, mutta aina ne hukkuu vaan johonkin. Me joudun aina ottaa... Aina joka kerta me joudun aina uuden napsimaan. Esimerkiksi nyt tosta otetaan. Otetaan tosta. Paremmassa olossa tai kuosissa. Noin. Sitten tämmöstä pientä aamun säätöä. Mikä toi teippihomma tossa muuten on? Onko se joku viritelmä vai? Sittenhän me heitetään tää menemään, mutta että mikä tää on? Tää. Siinä on pieni narmu. En mä usko, että se haittaa mitään, mutta että tää on oikeasti semmonen ensimmäinen virtajohto mulla, mikä voi olla käytännössä rikki. Ei tää rikki oo, mutta että vois olla käy, tai voi mennä helpommin rikki kuin mikä muu. Ei oo ennen tämmöstä sattunutkaan mulle, että sen verran on luottanut näihin. Ja, ei nää mene, kun nää on niin vahvaa tekoa yleensä. Et oikein mitenkään, kun ne ei purettaviakaan malleja, niin ne ei saa rikki. Ei vittu, nyt mulla lentää toi lamppu. Tässä tulee aika monen sekasorto, mutta että mun tarvitsis toi piuha nyt tosta vetää sitten. Tästä tää piuha nyt sitten. Ei vittu, mulla muuten lentää tavarat täällä kohtaa. Ei saa lentää. Arvaa ärsyttääkään vittu! Pörkele! Vittujen kevät! Lentelee päin vittuja! Oikeesti alkaa kyrpiä saatana, nousee kyrpä päästä. Helvetti, kun tää on niin... Mitä tää on niin vaikeeta taas? Helvetti, älytön asia. Johdon laittaminen. Menee puoli tuntia saatana tässä. Menee pinnakireelle, kun... Sitten tänne nousee lämmöt taas 30 täällä hikoillaan kuin saunassa. Tää on vaan niin vaikeeta tää elämä. Ainakin saadaan sit siivoamista, mitä mä nyt tuossa äsken mietiskelin. Niin. Mikäs te nyt vaikka sitten tonne. Laitetaan tohon toi töksy tuonne taakse ja... Mites tää menee tää tähän eteen, tää monitori muuten, että onks tää... Tää on taas ihan pieni, tää ei mene tänne. Yritetään, mutta ai vittu, nyt lentää tavarat muuten ja kovaa. Tätä nyt kaikki pois, kerta nää nyt on tässä pois. Nää me nyt tässä säästellään. Noin. Se on aika hyvä siinä. Sitten vedetään toi RCA-piuha tosta, mikä tässä on. Niin tämä kuvapiuha vedetään nyt sitten tohon videon sisään tuloon. Noin. Nyt meillä käytännössä tässä kaikki on ok. Ja mietin vaan, miten mä saan nämä säilytysrasiat tästä nyt pysymään. Sitten, että miten vaikeita saada. Voi helvetti, kun nää lentää. Täällä mä en yhtään tykkää tosta. Yksi asia, mitä mä vihaan, on johtojen vetäminen tämmöisten virtajohtojen just tällaista paikoista. Mä en ollenkaan tykkää, niin en yhtään tykkää näistä. Mä niin vihaan tätä hommaa. Ette niinku voi käsittää, mitä paljon mä vihaan tätä hommaa. Tää on ihan siis kauheita suorastaan. Kun hiki tulee ja joutuu konttailemaan ja muuta. Nyt on niin pitkä jo saanut tehdä, että mua niinku... Näissä sähköhommeleissa on tää. Tietysti toi... Semmonen oikee piuhan vetohan on sitten eri asia, mutta että... Tällainen ei ole kyllä mun tyyppiä tää homma. Mä taas mietin, että mihinkä mä saan nuo työkalut sitten. Eihän mulle riitä nyt sitten taas tollista, että laitan ton tohon vaikka nyt sitten ja... Mitäs mä nyt sitten oikein saan? Pitäisikö tehdä niin, että otetaan tosta... Noi työkalut, laitetaan ne tohon noinikkaasti. Ja toi lamppu otetaan tosta pois ja laitetaan toi tohon. Varmaan aika hyvä siinä. Ja säädetään taas hieman täällä meillä. Tuli tollanen koeviritelmä tehtyä tossa se piirilevyyn viime yönä tossa. Vähän niinku rööperiä takaisin, niin
Säädetään ja takaisin. Pam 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 pam. Melkein sama asia tää melkein on. Noin. Täytyis laittaa toi nyt tolle, että se pysyy tossa suurin piirtein noin. Ja sitten tota lamppu tosta. Kahvimuki pitää olla aina hyvässä kunnossa. Yksi tärkeä pointti tässä hommassa, että silloin kun säädetään, niin silloin on oltava tuoretta ja silloin täytyy oikeasti sillä mielellä säätää kanssa. Tehdään nyt tämmönen akkutesti samalla, miten pitkä akku kestää. 40 minsaa on mennyt heittämällä, niin pitääkin kyllä, että, mutta tuppaa vaan kulumaan noin jokseenkin. Tää on toi tosta. Jotenkin tää on tämmönen tyhjä tää valaistus tässä, mutta olkoon nyt sitten taas. Tuppaa vaan sit olemaan yleensä noin. Mikä tämä? Tää on joku 160 Samsungi. Mulla ei ole tilaa täällä oikeesti ihmiset. Ei tänne mahu enää mitään. Mulla on täällä niin paljon levyjä, että en mä saa näitä levyjä enää mihkään. Mulla on niin paljon, että mulla on tossa sitten välillä, että samoin toi. Säädetään tosiaan nyt hieman saamusta, että jaksaa. Ei toi nyt paljon tosta muuttunut. Ehkä vähän tuli matalemmaksi niinku tulikin, mutta että mut. Mä meinasin tohon semmosia jotain räkkiä tai hyllyä, mutta mä en oikein tiedä mistä mä sen. En oikein tiedä miten mä sen rakennan, sanotaanko näin, että en oo suunnitellut, mutta oon miettinyt. Tarpeita olisi kyllä ja silleen, mutta ei oo vaan jaksanut alkaa suunnittelemaan sellaista. Hienot sais kyllä tehtyä, mutta et jaksaako panostaa pelkästään harrastetilaan niin paljon, niin siinä on vielä jonkun kysymyksen alhaan, että kyllä nyt tässä jossain kohtaa panostellaan, varmaan ostetellaan uusia pöytiä ja sun muita tällaisia niinku teklap sydämessään aina. Kalliita ovat, mutta huutokaupastakin saattaa saada tossa keväällä, nyt on tulossa huutokauppia teklapille esimerkiksi nyt tonne yhteen kouluun, niin tuota, siellä on semmosia älyttömän komioita teklapin työpöytiä ja laitteineen, suojautusmuuntajineen, sähköineen, mittareineen, skooppeineen, ihan kaikki löytyy. Täydellinen paketti suorastaan. Mut et tiskipöytälevyn, mitä väliä sillä pöydän kannella nyt tietenkään on. Et tääkin kestää, tää on parempi kuin mikään tavan pöytä, kun tässä on tätä tiskipöytälevy, tämmönen kova homma. Eli nyt meidän pitää saada toi töpseli sitten kiinni tonne. Johki, mä en tiedä, onko mä sähköäkään tuolla. Täytyy nyt katsoa sitten, että onko meillä sähköä täällä. Katsotaan. Ai täällä lenti nää näköjään tänne. Katsotaan ennen kuin tehdään mitään sen suurempaa. Ei mulla oo sähköä täällä. Mihinköhän toi? Oiskohan toi? Toi on varmaan muuten sellainen, mikä on ok. Sitä ei tule niinkään käytettyä, mutta että tässä laittaa noita haarottimia, mutta kun mä nyt en jaksa tässä ruveta ton telkkarin takia laittaa mitään. Osa nyt töpselee, että mulla tulee vaikka mikä määrä, mutta että toi tosta lyödään tohon se ja tehdään silleen, että tää on laitan tohon ja tuo roskista täytyy tyhjentää. Eli nyt meillä on täällä käytännössä, tää nyt on vähän vitsimäistä, kun me ei nyt saada virtanappulaa. Nyt me saadaan tonne virtaa. Käytännössä meidän pitäisi nyt saada sitten tota jonkinlainen ei-kuva tänne, koska mulle piuha kiinni tullut, mutta että se on toi. Ei kun S-video. Ei S-video, kun komposiitti. Siis katsotaas tosta. No laitetaan se piuha nyt kiinni tänne ekana. Katsotaan sitten.
On se nyt parempi tossa, kun tossa kumminkin tehdään töitä. Tohonkin voidaan telkka laittaa, mutta mihinkä me tarvitaan niin... Mitä täällä haarat auki makkailee? Haarat auki makkailee. No on siellä, kissa niin makaa siellä. Jalat levällään siellä. Voi että kun on paksu lihava kissa. Miten sä oot joku noin paljon kehän on syvä? Eikö se ole yhtään hävetä? Hei. Noin paljon oot sitä tavaraa. Siellä muuten kohta, niin mä lutaan siis toi kuva kloonata tohon, mutta kun... Mun tarvitsis nyt se piuha laittaa kiinni. Jos pikku hetken mä alatte odottaa, niin te saatte nähdä mullistavan lopputuloksen tässä sitten. Tänkin on tavara niin perkeleesti, että mä en tiedä oikein mahuks mä tänne, mutta että... Kai mä mahdun tänne. Yritän ainakin mahtua. Noin. Sitten täältä. Se on toi piuha, missäköhän se nyt oli, sit mä en muista ollenkaan. Se on toi mikä roikkuu, se on toi koksun pätkä. Tossa. Toi. Toi piuha tossa, toi pitää nyt saada tonne monitoriin. Missä se nyt oikein sitten meneekään tää homma? Se pitää saada tonne Masaradion monitoriin, eli tuonne taakse. Ja täällä on muuten hometta, kattokaa. Home kasvaa täällä. Ai että kun on ihana puutarha meille. On kyllä niin ihanaa, että... Ai että kun on rakas home. Nyt mä tarviin kahta kättä kyllä, mutta mikä mä teidät laitan, niin sen tason eri asia. Olisiko tossa joku paikka? Näyttöön ei saa koskea, silloin loppuu kuvaus. Enkä editoida voi. Ai vittu, että kun mä en näe tänne taas ollenkaan. Tai enhän mä siinä näe, mutta mä yritän... Tää on näin lähellä, siis... Se on valmiina tossa, kun pistetään toi... Piuhan päännys sitten vaan tonne kiinni, elikkä siis... Käytännössä nyt sitten... Otapas pikku hetki tuolla. Tonne. Se ei muuten mene. No, otetaan toi. Noin. Sitten mennään takaisin tonne ja... Noin ja sitten väännetään. Noin. Nyt meillä sieltä tulee nyt kuva sitten ja... Vittu. Mä en saa koskaan käy. Niin käy. Ja se nyt jaetaan sitten tänne, se kuva. Eli mikäköhän se nyt sitten on täältä? Ja toi. Eikä toi. Eikä toi. Toi. No niin, siinä on valvontakamera. Ai että on komia. Mutta tästä huomaa, miten epätarkka toikin on. Siis, kattokaa. Siis toi on epätarkka. Toi on hälyttömän epätarkka. Mut et se, että kun mä tilaan pizzaa, niin tässä sama näkyy tuolla. Me nyt voidaan katsoa kahta kuvaa samaan aikaan. Mut tossa nähdään, kun tossa kuvassa toi on niin pieni toi kuva. Mut et huomatkaa, mikä kamera meinaa valovoimaa ja hälyttää. Tää on niinku poliisilaitoksen vanha kamera. Niinku valovoimaa niinku riittää. Ja... Tarkkahan se ei oo, mutta se saatas, mutta mä en viitti tuonne katolle mennä. Kun mä en itse sitä silloin siellä näe, mulla ei semmoista laitetta oo. Eli monitoria kaulassa roikkumassa, mistä mä näkisin sen tarkennuksen. Tai sit kaverin pitäisi huutaa, mä huutan niin kuin Aksun kanssa kävi, kun se viritti ton toisen kameran. Niin siinä kävi silleen, että mä huusin täältä, kun se oli tarkimmillaan. Mut sieltä on vissiin piuha lähtenyt pois, siis tuolta. Mä en oo viittinyt kivetä sinne, mutta en oo viittinyt tännekään kivetä. Mut sit kun tää homma muuttuu, niin silloin me... Tää saadaan mennä ihan tarkaksi, silleen että finnit näkyy, jos tuossa seisoo tuossa jossain takana tai muuta, niin... Silleen. Kyllä tästä nyt pystyy, mutta valovoimakin on niinku... Mikäs tää nyt, oliks tää nyt sitten Tää on AV, joo se on AV toi. Tostahan toi valitaan, kun mennään tonne. Siis tonne ja... Tonne ei ku mitä?
tonne ja sit tosta pystyy valittamaan, mutta tosta sourcesta suoraankin pystyy painaa, että jos voidaan S:ää valita tai mitä vaan sitten, että me voidaan tietysti nyt laittaa sitten tietysti, jos halutaan, niin nyt kun tässä on kaksi kuvan lähdettä, eli meillä on tää AV-puoli tässä, niin me halutaan laittaa tälle skartti. Voidaanhan me tehdä nyt samaa videoa sekin. Mulla on tässä tämmönen roskiksesta löydetty vähän pidempi näytön piuha. Me saatais kyllä tollakin se, me saatais tietokone tällä, mutta että me halutaan nyt P, siis toi digiboksi. Halutaan digiboksi. Otetaan skarttijohto, mikä ei ole koskaan ollut käytössä. Mä veikkaan, että se kumminkin toimii. Mä en ole ihan varma, koska se on kuluttajakamaa, se voi olla rikkikin, mutta mä löysin roskiksi tämmösen vähän pidemmän mallin. Meidän digiboksi nyt on tuolla. Meidän täytyisi tuolta vetää piuha nyt sitten tonne. Se on vähän tyhmää, että se on tuolla, mutta mä nyt en rupea sitten enää liikuttelemaan. Että... Mutta ihan hyvä, se meinaa nyt hienoa, kun kumminkin tässä kun miettii, niin katsoo näitä. Niin mä aina kun mä oon tässä ennen ollut, mä oon joutunut aina mennä tonne, jos joku pizzakuski tai muu tulee, koska mä en tästä oikein näe, jos tuolta joku auto tulee tai muuta. Mä en tästä isommalta ruudulta heti kaikki mitä tapahtuu, toi on ihan älyttävän hienoa, että... Ja se, kun mitä kuva, niin sehän on ihan reaaliaikainen, että siinä jos... Siis... Ei silmänkään räpäytystä ole viivettä, tossa ei mitään viivettä, toi on ihan siis niin kuin... Siis PNC-tavara, jos joku on heidän kanssa tai niin kuin PNC-kuvan kanssa ollut tekemisissä, tietää kyllä mistä, mitä tarkoitan, mutta että niin kuin... Sitten sillä mennään täällä. Eikä siinä nyt, miksi siinä viivettä olisi, jos kamera on kuin kamera, että mutta että joku tämmönen webbikamera tai muu vastaava, niissähän on se ihan semmonen pieni semmonen, että jos oi, kattokaa, hittu kun te ette nähnyt, nyt se muuttui värikuvaksi, niin kuin näette, näin, nyt tuli väri, elikkä linssi meni tonne tolleen, ja nyt on väri, kello on nyt 10:07 aamulla, näin, se muuttaa itsestään nämä värihommat, nyt voin sen teille todistaa, näin, ja tällä lailla. Et nyt se on värikuva ja yöllä se on. No nyt alkoi akku huutamaan. Eli 50 minsaa tää kestää. Kyllä tää varmaan tunnin kestää helposti, mutta että sillä lailla. Semmonen homma. Ihan jees homma, ei mitään. Otetaan tää piuha, jos me saataisiin sitä jotenkin hienosti laitettua, niin se olisi aika jees homma, mutta en tiedä mitenkin, mutta kokeillaan tosta nyt sitten. Laittaa tää piuha. Sitten sillä tavalla, että me saataisiin tää homma. Se alimmainen. Noin. Eli yltää, kyllä tää varmaan yltää, et ei se nyt siitä kiinni ole, että mistä me tää laitetaan oikein? Mitä kautta? Vedettäisikö me tää vaikka niinku täältä ja viittis tonne taakse mennä, kun sinne ei oikein pääse.